Hei kaikki katsojat, ja tällä kertaa me pelataan osa 2. Tätä samaa peliä Good Coffee, Great Coffee, ja tää on osa 2 ja ei kun vaan aloiteta. Ja mä siis kuvasin tätä äsken alkuun, mutta se ei toiminut, mun pitää nyt kuvata tää uusiksi, mutta ei se haittaa. Tässä on taas typerä tää mainosjuttu. Eli okei, mä nyt, koska mä tein tän kohan jo, niin mä nyt vaan mitä? Mitä tää tekee? Kuten tuohon, että okei, voin tehdä sulle. Okei, mä nyt nopeutan tätä osaa vähän niin. No niin. Nyt me saadaan vaahduttaa tää maito. Ja eli nyt mun pitää tehdä tälleen. Nyt tää sit lämmittää tän. No niin, pois. Sitten mä laitan sen tonne. Ja annan sen asiakkaalle. Ole hyvä. Anna tähän, että nauti. No niin, mä oon unohtanut miten tehdään latte, niin mun nyt pakko katsoa täältä. Tää on latte. Haloo. No niin. Nytten. Eli latte on siis se, että siinä on niinku espresso ja maitoa. Right. En tiedä, mutta sovitaan nyt, että se on semmonen. Tää menee toon. Tää on maitoa. Toon. Onko tää nyt niinku oikeanlainen? Okei, no niin. Eli mun pitää tehdä tälle espresso ja sitten myös lämmittää sillä maitoa. Ehkä. No niin. Amerikaanon tää haluu, mikäs se oli, mä unohdin. Tällähän ne toi kahvipapponen, niin sit on nopeampaa. Eli halus amerikaanon. Eli amerikaano on vaan toi kahvimukissa. Eli tästä näin sit painetaan tonne.
sinne. Aha, se ei halunnutkaan sitä sitten. No, hei, mä oon tosi pahoillaan, että tää video oli näin lyhyt, koska mulla on nyt tosi paljon koulujuttuja. Meillä on, no varmaan kun tää video tulee ulos, niin en tiedä tuleeko tää samana päivänä kuin kuvaa vai seuraavalla viikolla. Mutta meillä on siinä viikolla, kun mä tätä kuvaa, niin meillä on kokeita, niin en tiedä, että koska tulee seuraava video, mutta toivottavasti tosi pian. Ja vielä kerran anteeksi, että oli näin lyhyt. Mutta kiitos kun katsoit, muistatkaa tykätä ja tilata mun kanava. Ja se olisi tältä erää, moikka!